No niin, morjesta vaan ja hyvää kekripyhän iltaa näin lauantaina 5. marraskuuta. Ja nyt tehdään tälle viikonlopulle yksi juomatesti uutuustuotteesta tietenkin, totta kai. Eli tämmönen kuin Trollberry Merry Cranberry. Eli se on tämmönen jouluinen tuote. Maustettu viina ilmeisestikin. 15% ja lukee Serve Hot. No, testattaa ensin kuitenkin huoneenlämpöisenä ja sitten lopuksi kuumennettuna. Siellä jotakin paikallisia mapojanneja pärisee tuolla lähikulmilla. Kuuluu jotakin mekkalaa sieltä. No, ei voi mitään sillekään. Ne on viimeisiä kertoja, kun kuvaan juomatestivideota ulkona tälle vuodelle. Saattaa olla jopa viimeinen kerta. Alkaa olla sen verran vilakkaa jo. Pakkasen puolella itse asiassa nytkin. Joo, tämä on liettualaista juomaa. Ja maksimissaan 60 asteiseksi suositellaan niin kuin lämmitettävän. Ja pitäisi laittaa joku appelsiinislaissi vielä siihen, mutta paskanmarjat. Emme hienostella niin paljon jo. Sen kuumennuksen voin kokeilla, mutta ei mitään sen kummempia koristeluja. Mutta nyt maistellaan ihan tälleen huoneenlämpöisenä. Tietenkin ekaksi. Aina tämmöset kaikki. Niin kuin ne glögiviinitkin maistelen aina huoneenlämpöisenä ja sitten vasta lämmitän. Mutta suurimman osan kuitenkin juon yleensä huoneenlämpöisenä tai kylmänä. Koska se alkoholia menee hukkaan siinä kuumennettaessa. Joo, elikkä sehän on siis cranberry, elikkä karpalo. Ja kyllä sen tuoksussa huomaa kyllä sen karpalon. On semmonen oikein karpalomehuinen ja sitten on semmosia jouluisia mausteita. Kaneli nyt ainakin päällimmäisenä tulee mieleen. Ihan kiva itse asiassa. Mutta ei oo kuitenkaan glögimäinen, koska ei tämä glögi, vaan erilainen. Ei oo niitä neilikkaisia ja semmosia mausteita. Ainakaan omasta mielestä. Mutta karpaloa ja kanelia ainakin. On semmoista karpaloa sen marjaessaan. Eikä ole todellakaan liian makkeeta. On makeaa, mutta ei ole imellää. On semmoista sopivan makeahkoa. Ei ole mitenkään semmoista äklömakkeeta. Karpaloista, kevyen kanelista ja ylipäätään joulumausteista. Kyllä se kaneli tulee jotenkin päällimmäisenä. Päällimmäisenä mieleen tässä. Tuo on oikeastaan aika hyvää, täytyy sanoa. Ja siis kohta testataan kuumana, mutta tälle ei ole ihan huoneen lämpöisenä on hyvää. Vähemmän imellää kuin olisin ehkä pelännyt, mikä on hyvä juttu. Alkoholi maistuu vähän sen sieltä taustalta. Ihan pikkusen lämmittää, mutta ei sen kummemmin häiritse. Kyllä. Karpaloista, sopivasti makkeita, hieman hapahkoa. Sen karpalon ansiosta. Ja semmoista kanelista kautta jouluista mausteisuutta. Ja aika raikastakin sille omalla tavallaan kuitenkin. Tämä on erittäin jees. Mä annan tälle pisteitä. Hetkinen. Annetaan peräti 8,5. Tai sanotaan, että maksimissaan 8,5/10. Että ei ainakaan siitä ylöspäin, mutta maksimissaan 8,5 kyllä. Ja tämän videon loppuun sitten näytän pikaisesti hyvin lyhyttä pätkää siitä kuumentamisesta. Ja en enää höpise tälle videolle mitään, että laitan tekstinä sitten sen, että minkälaista oli. Mutta vielä kerran maks 8,5/10 tälle ja hyvät kekrinpyhän jatkot ja viikonlopun jatkot. Se on heippa hei tämän varsinaisen videon osalta.